Kyläkoulut ja kylärakentaminen kulkevat käsi kädessä. Elinvoima tarvitsee molemmat. Marraskuussa 2024 Lempäälän kunnanvaltuusto oli yksimielinen. Kylien elinvoimaa halutaan tukea ja kehittää. Tämä päätös ei ollut vain symbolinen, se oli lupaus tulevaisuudesta. Maailma muuttuu ja sen mukana myös kuntien rooli. Imu- ja pitovoimaa ei voi enää mitata vanhoilla mittareilla. Tarvitaan läpinäkyviä mekanismeja, joilla kunnalle tärkeät asiat turvataan ja edistetään. Maaseutualueiden pitäisi olla helpoimpia paikkoja rakentaa, asua ja yrittää. Se on koko kunnan etu. Rakentamisen maaseudulle ei pitäisi olla poikkeus. Sen tulisi olla osa kunnan strategista elinvoimapolitiikkaa. Taajama ja maaseutu eivät ole toistensa vastakohtia. Ne elävät symbioosissa, kumpikin tarvitsee toista menestyäkseen. Kunta päättää itse, miten käyttää kaavoitus- ja rakentamismonopoliaan. Vahva sääntely ei ole pakollista. Lempäälässä on nähty, että tiukka maapolitiikka hidastaa kylien kehitystä ja vaikeuttaa kylien rakentamista. Kunnan omistamat maa-alueet eivät yksin riitä. Kylärakentamisen salliminen tuo mukanaan paljon hyvää. Kunta saa uusia veronmaksajia, investointeja ei tarvitse tehdä kunnan pussista. Esimerkiksi moni kiinteistöstä sijaitsee yksityisteiden varrella. Kyläkoulut pysyvät elinvoimaisina. Kylät säilyvät haluttuina rakennuspaikkoina ja maan arvo säilyy. Perheiden toiveet väljästä asumisesta isommalla tontilla voitaisiin toteuttaa. Kylät eivät ole vain pisteitä kartalla. Ne ovat osa kunnan elinvoimaa ja myös kokonaisturvallisuutta. Kylissä on resilienssiä, joka ei näy tilastoissa, mutta tuntuu elämässä. Kylät kannattaa nähdä strategisena voimavarana. Ne ovat vetovoimatekijöitä, aivan kuten kyläkoulutkin.